sisällä. 310. Tasoissa ollaan. Vasen täys 300. Vasen täys 100. Oikee eri tiukka 150. Vasen eri sisältä käännä aukeaa vähän 160. Merkiltä pikkunyppy vasen loiva menee. Irraa pidä ja oikee täys miinus yli nypyn 120. Vasen täys 6. Oikee täys miinus 300. Lyhyt oikee täys 100. Nyppy oikee laita täys 8. Vasen eri menee ja aukeaa yli nypyn sisältä heittää. 100. Nyppy täys 100. Oikee eri sisältä aja suppuun 120. Vasen täys yli nypyn. Huomio. 6. Vasen jarru 2. Oikee nopee. Pidä 2. Pitkä vasen nopee. Sisältä sumppuun 120. Pitkä vasen nopee. Sisältä sumppu 120. Huomio varo. Pikkunyppy vasen laita. Jarru 3. Oikee serpo. Kirra vähän. 100.